Niin, hyvät perussuomalaiset, hyvä kokousväki. Ensiksi ihan pari sanaa kansanedustaja, eduskuntaryhmän puheenjohtaja Vistbackan puheesta, lähinnä tästä poliittisesta puolesta. Eli kun haluan sen tuoda jo tässä vaiheessa esille, vaikka meillä vaaliohjelma ei vielä valmis olekaan, että perussuomalaiset ei tule missään nimessä hyväksymään kiinteistöveroa metsämaalle eikä maatalousmaalle. Eli kun Vistbacka toi esille, että niin kauan kuin hän tästä asiasta linjaa, niin näin on asia, ja voin taata, että näin se tulee olemaan myös puolueen osalta. Ja se on erittäin tärkeää nyt tässä vaiheessa tuoda esille, ja olen sen tuonut esille myös Kuntalehdessä, ja samoin meillä on myös ehdokkaita, jotka on sen tuonut esille, ja ovat kyllä olleet aivan oikeassa siinä. Sitten omaishoidon osalta. Tämä huomio, minkä puheenjohtaja on etenkin tehnyt, että omaishoidos on meidän vanhustenhuollon ratkaisun avaimet. Näin se on. Ja on erittäin huolestunut siitä tilanteesta, että meillä kunnissa ei paitsi lasketa niitä asioita, niin kuin Vistbacka toi esille, niin myös sitten se, että keinotekoisesti asetetaan sinne sellainen kriteeristö, jolla ikään kuin tulee vain hyvin pieni määrä näitä myönteisiä omaishoidon tukihakemuksia sitten hyväksytyksi. Eli kun tällä hetkellä valta omaishoitotukipäätöksissä on kunnilla, niin jos kunnalla suinkin on varaa, niin mikään ei estä kuntaa laskemasta sitä rimaa alemmas, jolloin me pystytään estämään sitä painetta, joka suuntautuu laitoshoitopaikkoihin koko ajan. Mutta siitä itse on sellaiselta paikkakunnalta, eli Kurikassa esimerkiksi, niin kun perussuomalaisten aloitteesta on saatu kerran tämä omaishoidon tukipäätösten myönteinen määrä talousarviossa linjattu, että se on vähintään 80, se on nostettu sinne, niin kumma kyllä, kun on liitetty yhteistoiminta-alueeseen, niin se onkin 70 nyt huomisessa talousarvioesityksessä. Ja sitä on monella lailla verhottu, puhutaan omaishoidon tukipäivistä ja näin, mutta että mä lasketutin sen sosiaalijohtajalle ja nykyisellä perusturvajohtajalle, ja se on tosiaan 10 henkilöllä tippunut. Eli mikä tämä tällainen linja on, tätä varmasti esiintyy eri kunnissa hyvin paljon, niin tähän toivon, että meidän valtuutetut puuttuu, ja sitä kautta me myös uskottavasti pystytään sitten tätä asiaa valtakunnan tasolla ajamaan, kun meidän valtuutetut on tässä aktiivisia. Mutta sitten tähän itse omaan puheeseeni, eli gallupit ei tosiaan äänestä, aivan niin kuin tässä on nyt monta kertaa jo tullut. Mutta silloin kun gallupeissa tapahtuu lähes 10 prosenttiyksikön muutoksia suuntaan tai toiseen, niin on päivän selvää, että edessä on muutoksia puolueiden valtasuhteissa. Lähes kaikki muut puolueet paitsi perussuomalaiset ovat menettämässä nyt kannatustaan. Nousumme on merkki siitä, että demokratia Suomessa toimii. Jos kreikkalainat, jätevesiasetus, viherverot, kyseenalaiset vaalirahat ja kuntakentän myllääminen demokratiasta kohti byrokratiaa eivät näkyisi missään, kun vielä työttömyyskin on korkea, niin silloin voitaisiin aivan hyvin jättää vaalit pitämättä kokonaan. Listaa voisi sitä paitsi jatkaa tästä eteenpäin useilla eri aihealueilla, kuten vanhusten laitoshoidon tietoisella alasajamisella, löperöllä maahanmuuttopolitiikalla, vapaamielisellä perhepolitiikalla, ynnä muuta. Perussuomalaisilta tulee aikanaan oma vaaliohjelma. Vaaliohjelmille yleisesti ottaen ei pidä antaa kuitenkaan liikaa painoarvoa niissä esiintyvien konkreettisten ehdotusten osalta. Toiminta ja sen sisältö ratkaisevat sekä se, miten hyvin puolueen yleisen arvomaailman nähdään vastaavan kansankeskuudessa omaa arvomaailmaa. Tämä asia on tullut ilmi näiden mielipidetiedustelujen kautta. Suomalaisessa politiikassa yhdenkään puolueen vaaliohjelmat eivät sitä paitsi toteudu sellaisenaan. Erityisen kriittisesti on tarkasteltava valtapuolueiden ohjelmia, koska valtapuolueilla on sananmukaisesti ollut paljon valtaa ajaa omien vaaliohjelmiensa asioita eteenpäin, ja ne ovat olleet myös hallituksessa.
Vaaliohjelmien pitää perustua poliittiseen toimintaan, eikä tarkasteltava toiminta-aika voi olla vain yksi vaalikausi. Esimerkiksi SDP:n osalta kannattaa mennä ajassa taaksepäin ja huomata, miten SDP on ollut kasvattamassa suomalaisen yhteiskunnan tuloeroja, luonut maahan avokätisen maahanmuuttopolitiikan ja rakentanut hallintohimmelit kuntakentälle yhdessä keskustan kanssa. SDP on todellakin unelmahöttöä ja uskokoon siihen, kuka haluaa. Minä en siihen usko. Perussuomalaiset ovat populisteja ja populismi on myönteinen asia. Se on kansan puolustamista, eliittiä ja byrokratiaa vastaan, mutta pölhöpopulismiin eli kansaa kosiskeleviin vaalilupauksiin me emme sorru. Sen sektorin saa hoitaa joku muu. On suorastaan herkullista nähdä, millaisella kansan kosiskelulla esimerkiksi SDP lähtee vaalikeskusteluihin. Ex-valtiovarainministeri Eero Heinäluomakin yrittää nyt kaikin keinoin esiintyä muka uutena vaihtoehtona, vaikka hän mahli puolueensa puheenjohtajana niin pahasti, että omatkaan eivät häntä enää tukeneet, ja niin Heinäluoma siirtyi etuoikealta takavasemmalle. SDP:n kärjessä häärii myös ex-kansanedustaja Jouni Backman, joka sai viime vaaleissa potkut kansanedustajan työstä. Urpilaisen ja Jungnerin osaksi jää ruusunpunaisten unelmien ja haavekuvien maalaaminen. SDP, jos minkä puolueen osalta, voidaan sanoa, että heidän politiikkansa on pelkkää retoriikkaa. He ovat olleet keskeisinä poliittisena voimana eriarvoistamassa Suomea 1990-luvulta lähtien. Tulette näkemään, että SDP ajaa näissä vaaleissa vielä itsensä täydelliseen umpikujaan, koska SDP-vaalistrategia perustuu virheolettamukseen perussuomalaisten luonteesta. SDP suurena ja vakiintuneena puolueena kestää jopa 5-10 prosenttiyksikönkin menetyksen lähivuosina kannatuksessaan, mutta perussuomalaiset ei kestä kannatuksen alenemista ensi vaalikaudella, vaan meidän on mentävä vaaleihin sellaisella ohjelmalla ja sellaisella politiikalla, jotta me pystymme myös hallitusvastuun mahdollisesti kutsuessa kantamaan vastuuta menestyksekkäästi. SDP:n perusstrategia on yrittää kilpailla perussuomalaiset hengiltä löyhillä vaalilupauksilla, joista siis on nyt viitteitä selvästi ja lisää tulee varmasti. Heillä on nimittäin kahden periaatteen vaalitaktiikka. Ensimmäinen tavoite on heillä minimoida vaalitappio antamalla ylisuuret vaalilupaukset, ja toinen tavoite on houkutella perussuomalaiset heidän kanssaan kilpalauluntaan. SDP:llä on varaa olla vaikka yksi kausi oppositiossa, kunhan se saisi ajettua perussuomalaiset hallitusvastuuseen tilanteessa, jossa perussuomalaiset olisivat luvanneet vaalitaistelun yhteydessä samat 9 hyvää ja 10 kaunista kuin demarit. Hallitusvastuussakin SDP kestäisi mittavat tappiot toisin kuin perussuomalaiset, koska se lähtöasetelma on aivan eri. Mutta me emme leikikään näillä SDP-leluilla, vaan me keskitymme oman suunnitelmamme toteuttamiseen. On nimittäin totta, että meidän äänestäjäkunnassamme on paljon epävarmoja äänestäjiä, jotka ovat valmiita antamaan meille äänensä, mutta se meille mahdollisesti annettava ääni on myös keskimääräistä helpompi menettää, jos me emme onnistuisi politiikassa. Meidän onkin pidettävä nyt kiinni siitä politiikasta, jolla olemme pärjänneet tähänkin asti, eikä muutettava mitään. Emme saa hermostua unelmahötöstä, jota kansalle maalataan, vaan meidän on oltava viileitä ja itsevarmoja. Tulevat vaalit määrittävät perussuomalaisen puolueen tulevaisuuden, ja meidän on ehdottomasti rakennettava kestävälle pohjalle. Se ei silti tarkoita, etteikö meidän tule tavoitella vähintäänkin niitä gallupulkemia, joita meille mielipidetiedustelut näyttävät. Me tavoittelemme niitä kuitenkin korostamalla
omia vahvuuksiamme poliittisena muutosvoimana. Ja se tilanne, jossa kansa on ennennäkemättömän kypsä harjoitettuun politiikkaan, tarjoaa nyt valtavat uudistumismahdollisuudet suomalaisessa yhteiskunnassa. Harvoin todella on niin vähillä vaalilupauksilla, mitä perussuomalaiset ovat tehneet, saavutettu 5 kuukautta ennen vaaleja tällaisia galluplukeja. Me olemme nyt paljon vartioina siinä, että me korostamme seuraavan 5 kuukaudenkin aikana omia perussuomalaisuudesta kumpuavia näkemyksiä ja pystymme näin tarjoamaan kansalle jotakin aivan uutta. Vanhoilla virsillä ja kokonaisuudesta välittämättömällä eturyhmäpolitiikalla ei Suomea siitä suosta nosteta, johon valtapuolueet ja heidän ajamansa globaali politiikka ovat Suomen nyt sotkeneet. Muutoksesta puheen ollen, jos poliittisia muutoksia on tapahtuakseen, ne tapahtuvat vaaleissa. Mikään muutos ei tapahdu ilman muutosta vaalituloksissa. Tätä meidän on korostettava vaalityössämme. Vielä ei ole saavutettu yhtään mitään. Vanhat puolueet puhuvat nyt kansalle anteeksipyynnön sävy äänessään, jotta edessä väikkeä vaalitappio olisi mahdollisimman pieni niille. Pitkästä aikaa kansalla on nyt oikeasti mahdollisuus päättää, haluaako se nähdä uusintaesityksen vai ensi. Kiitoksia.